Oikein hyvää sunnuntaipäivää ja tervetuloa Nivalan Pyssymäelle maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailuihin. Jos kaipaatte viimeisiä tulevan kesän merkkejä, niin täältä niitä on tarjolla. Maastojuoksun Suomen mestaruuskilpailut sopivasti juuri ennen kuin kesä alkaa. Pari kertaa on kokeiltu syksylläkin, mutta kyllä tämä ajankohta on melkein se ainoa oikea maastojuoksulle ja Suomen mestaruuskilpailulle. Tästä katsotaan hyvät lähtöasetelmat ratakautta varten ja pannaan juoksijat, kestävyysjuoksijat järjestykseen. 9 hienoa hyvää starttia on tänään tulossa täältä Nivalasta. Ensimmäisenä perinteisesti miesten 12 kilometriä, jolle lähdetään tässä 2 kilometrin reitille. Ja se kierretään siis 6 kertaa. Purua on hyvin levitetty tänne radalle, niin kuin nähtiin. Jussi Utriainen, ehdottomasti kilpailun suurin ennakkosuosikki. Jussi on 10 viime vuoden aikana voittanut tämän pitkän matkan 12 kilometriä 8 kertaa ja on erinomaisessa kunnossa jälleen tullut tänne Nivalaan ottamaan omansa. Ja sitten Obed Kipkurui, viime vuoden kilpailun 3. maratonin Suomen mestari viime syksyltä ja ehti juosta jo viikko sitten Bulgariassa 2.19. Mutta kuten viime vuonnakin nähtiin maastoissa, hän pystyy hyvin latautumaan ja toipumaan maratonista ja varmasti tänäänkin iskukykyinen. Tässä on Petteri Muukkonen, 34-vuotias suunnistaja, joka kävi eilen suunnistamassa huippuliigan kilpailun, sprinttikilpailun 2. Ja se varmasti toimi hyvänä starttina ajatellen tätä kilpailua. Punaista vielä juoksijoille tässä vaiheessa ja vieressäni on kestävyysjuoksulajipäällikkö Tommi Ekblom. Millä tavalla, Tommi, voisit ajatella, että Utriainen tänään on voitettavissa? No kyllä Jussi on todella vahva ennakkosuosikki. Hänellä on ollut loistava kevätkausi, muun muassa puolimaratonin Suomen ennätys. Jos hän kompastuu matkalla, niin silloin ehkä muilla on mahdollisuudet hänen lyömiseen, mutta muuten pidän häntä kyllä ehdottomana voittajasuosikkina. No niin, rata on pehmeä, mutta eiköhän siellä pystyssä kuitenkin pysytä. Ja näin lähdetään liikkeelle, 34 juoksijaa tänään mukana. Huippuvuosina saattoi maaliin tulla lähes 100 jopa tällä pitkällä matkalla. Tämä on se päivän osanottajamäärä, hyvä otanta kuitenkin suomalaista kestävyysjuoksua. Ja näistä on muutama kunnon huippumies yrittämässä sitten jopa tuplaa jälleen kerran, eli juoksemassa molemmat matkat, ainakin Utriaisellekin se on hyvin mahdollista, että hän juoksee vielä päivän päätöksessäkin 4 kilometrin kilpailussa. Niin kuin nähtiin, niin leveyttä riitti tuossa lähdössä, eikä pahemmin purukaan pöllynyt, vaan siitä on hyvä iskeä tähän kilpailuun ja hakea vauhtia 2 kilometrin radalle. Reittihän on mielenkiintoinen, 1,5 kilometriä mukavaa myötälettä ja sitten on sellainen 1,5 kilometrin loppurykäisy nousu, joka oikein rassaa kunnolla. Eli se suosiiko sen Utriasta erityisesti? Jussi on hyvä alamäkijuoksija, että jos hän saa vanhan tapaan askeleen rullaamaan. Nyt tietysti tuo pehmeä pohja saattaa hieman rajoittaa sitä rentoa rullausta, koska askelta on haettava koko ajan, eikä tiedä, miten se nilkka reagoi maahan tullessaan. Että se lisää mielenkiintoa kyllä, että tämä rata suosii, sanotaan, mahdollisesti suunnistajia ja sellaisia juoksijoita, jotka osaavat vähän niin kuin reisillä juosta. Että Mailerin askeleilla on hankaluuksia tänään. Kärkipaikan otti Miika Takala, maratonin Suomen mestaruuskisojen 2. juoksee kilpailu numerolla 9. Ja siitä sitten Utriainen hyvin kannassa halliten tuon lähdön erinomaisesti numero 15 Juha Helsteen Turun Veikot yleisurheilujoukkueesta. Ja heilläkin on tarkoitus tänään joukkuekilpailussa olla ihan siinä kärkipäässä. Ja siinä mielessä lähti jopa 41-vuotias Pasi Mattilakin kilpailuun mukaan. 25 vuotta sitten taisi olla ensimmäistä kertaa mukana maastojuoksukisoissa kilpailu numero 28 menneiden vuosien menestyksikäs kestävyysjuoksijamme saattaa tänään vilahdella tuossa kuvissa. Katsotaan, miten menee. Muutama tiukka mutka on, mutta niistä selvitään oikein hyvin. Ja hyvää myötälettä siis Takalan johtaessa alkaa tämä 12 kilometriä.
Neljän miehen kärkiryhmää siinä 8 kilometriin. Jussi Utriainen, Opet Kipkurui, Henri Manninen ja Petteri Muukkonen. Ja tämä vauhti riitti oikein hyvin nelikolle, mutta nyt kun reilu 8 kilometriä on juostu, Opet Kipkurui on vaikeuksissa ja se kolmikko tuossa sitten näyttää menevän, Utriainen, Manninen ja Muukkonen. Ja kun siitä jää, niin raskasta on. Utriainen lisäsi selvästi vauhtia. Hyvin tasaista oli tähän asti 3.17 kilometriä suurin piirtein 8 kilometriä. Ja sitten sai Utriainen tarpeekseen ja halusi tehdä pelin selväksi jo hyvissä ajoin. Ja näin ollaan tulossa tähän sitten jo maalin kohdalle. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Utriaisen etumatka selviää tästä kuvasta erinomaisesti. Ja vauhtia on tullut. Siinä on sellainen reilu, sanotaan on 10 sekunnin parannus edellisiin kierroksiin. Sen verran sitä vauhtia tuli lisää ja se sitten riitti. Eli Utriainen nautiskelee nyt tämän kilpailun voittotunnelmista, kun hopeasta vielä käydään Mannisen sekä Muukkosen kanssa. Hyvä taistelu. Kipkurui ei enää kyllä ehdi siihen sitten mukaan. Tuohon kolmikkoon ei kovaa väsähdystä tule tapahtumaan. Utriainen näyttää Tommi jo ratkaisseen kilpailun, koska tiedämme hänen tasonsa, niin eipä tuossa suurta hätää nyt ole. Hyvin odotetunlainen käsikirjoitus oli Jussilla tähän kisaan, että hän ei viimeiselle kierrokselle jättänyt tätä jännitysnäytelmää, vaan ajoissa ratkaisee ja pystyy sitten sen viimeisen kierroksen suht kohta rennosti juoksemaan. Ja arvioi varmasti juoksun jälkeen sitten sitä 4 kilometrin starttia erikseen, että lähteekö vielä siihen mukaan. Kuinka tiukilla on? Tunnet miehen hyvin ja olet seurannut uraa koko ajan, niin kuinka tiukillahan tässä on? No kyllä mä uskon kumminkin, että suht kohta helpolla mennään, jos millimooleja, laktaatteja mitattaisi juoksun jälkeen, niin tuskin kovin korkealla ovat. Että palautuu varmasti hyvin. Sen hän osaa, ja kun ero näkyy tuossa, tuo välimatka, se näkyy Manniseen ja Muukkoseen, niin eipä siinä juuri ole mitään tekemistä. Henri Manninen, 25-vuotias Jyväskylän kenttäurheilijoiden urheilija, sitten Petteri Muukkonen, hän edustaa Syndio IFää juoksupuolella. Utriainenhan on Lahden ahkera juoksija, niin kuin tuosta mustakeltaisesta asustakin näkyy. Ja numero 1 tietysti viime vuoden mestarina. 5 vuotena peräkkäin Utriainen on nimittäin pystynyt juoksemaan molemmilla matkoilla SM-maastoissa mitaleille. Hakee 10. mestaruuttaan maastoissa ja kyllähän se tässä jo aika lähellä nyt on, kun askel puree komeasti. Ja Jussillahan ei niitä pikkareita jalassaan ole, kun ei ole tottunut maastossa käyttämään ja näillä tossuilla tulee hyvin. Hän ei myöskään radallakaan käytä piikkareita, vaan säästää jalkojaan. Tällaiset kilpatossut niin aika lähellä kumminkin sitten piikkareita keveytensä puolesta ainakin. 32-vuotias Utriainen puolimaratonin Suomen ennätys 1.02.50 Hollannissa, joka oli hänelle merkittävä asia. Se oli yksi kauden tavoitteista ja sen hän on siis jo saavuttanut. Sitä hän oli pitkään jahdannut tuota ja näin oli hyvä sen jälkeen lähteä. Oli hiukan epävarma kunnostaan ennen tätä päivää, sillä hän kävi paloaltossa Yhdysvalloissa juoksemassa Matti Räsäsen kanssa kymppiä siellä ja hävisi Räsäselle minuutin verran, eikä oikein osannut selittää sitä, että mistä se johtui tuo nitkahtaminen puolen matkan jälkeen. Ei hyvältä tuntunut, mutta tämähän kertoo taas, että nyt hän on hyvin palautunut. Ja tässä tulee siis tuonne hopea-pronssitaistelun jälkeen ja hopeataistelun jälkeen sitten Opet Kipkurui, viimevuotinen kolmonen, nyt näyttää putoavan. Ja tämän miehen te tunnette ja siihen taitaa päättyä sitten Francis Kirvan juoksu tänään. Lahden ahkeran kilpailija, hän on kärsinyt jalkavammoista pitkään, lähti yrittämään, mutta vaikeaa on. Kirva kävi Bulgariassa juoksemassa kympin, voitti sen, mutta pahasti on tiukkaa tuo meno nyt. Tulee sieltä kinkateen todella ja ohi tulee numero 30. Hän on Jere Pajunen. Pajunen on Joensuun Katajan juoksija, mutta Kalevan Rastissa suunnista ja 24-vuotias viesti suunnistuksen Suomen mestari, joka tänään yllättää tässä. Suunnistajat ovat hyvin esillä. Kirvan paluu ei onnistu kyllä. Hän on kärsinyt vammoista jo 1,5 vuotta ja on lenkkeillyt, sanotaan näin. Ei ole päässyt tekemään kovia harjoituksia. Se varmasti näkyy tällaisessa kilpailussa. Arvokisoissa maraton edustajamme
2000-luvun puolessa välissä, oli Helsingissä 2005 muun muassa mukana silloin, mutta ei vaan sitten oikein ole pystynyt kunnolla harjoittelemaan. Ja tässä rentoa letkeää utriaismenoa. Näin ei tarvitse paljon vilkuilla taakseen. Kello kertoo sen, että ero on aivan riittävä. Hän voi nautiskella tämän 12 kilometrin kilpailun voittoon Nivalan Pyssymäen maastossa. Pururatahan tämä on, ja siitä Utriainenkin on nautiskellut jo etukäteen, että perinteinen pururata, joka pitäisi pitää arvossaan. Ja kun tuo puru tuohon levitetty hyvin heti lumen lähdön jälkeen, niin siinä se nyt sitten on. Ja toivottavasti pitää sen verran koossa, että tämä koko päivä saadaan nauttia niin, ettei se pahemmin pehmeä. Mutta pehmeä ratahan tämä joka tapauksessa on. Ja siinä näkyy sitten tuo hopeataistelu. Manninen on ratkaisemassa sitä. Hänen läpimurtoaan tässä odotellaan kovasti. 25-vuotias juoksija. Maraton tulee ehkä olemaan se sitten se päämatka, jolla tulevat kovat näytöt. Yritti Roomassa, mutta joutui keskeyttämään siellä, ja silloinhan se näyttöpaikka heti, se epäonnistuu siihen. Mannisen nyt pitäisi hoitaa tämä taistelu Muukkosta vastaan. Muukkosella on eilinen sprinttikilpailu suunnistuksessa. Hyvä kilpailu takana, ehkä se nyt vähän tuntuu. En olisi varma. Mä uskon vaan, että nyt alkaa vauhti olla sellainen, että suunnistaja vaan kerta kaikkiaan sen takia alkaa olla vaikeuksissa. Mutta pehmeä ratahan on kyllä suunnistajalle, Muukkosellehan se on tietysti on ihan sen, hyvä. Sen takia hän näin korkealla tässä kisassa varmasti on. Että. Kyllä, oli puolikkaan puolimaratonin nelonen omalla ennätysajallaan ja tuolla harppovalla tyylillään kovasti töitä tehden. Tämän päivän kilpailun hyvä juoksija ehdottomasti, jos siitä pronssia nyt sitten tulee. Hartiat kyyry ja siihen viimeiseen rajuun mäkeen, joka kyllä rassaa täällä kovasti. Siihen yleisö on tullut asiantuntevasti antamaan ne viimeiset innostavat suosionosoitukset. Ja näin tullaan jo kohti maalisuoraa. Jussi Utriaista odotellaan. Ja sieltä tulee Jussi Utriainen sitten 10. maastojuoksun Suomen mestaruuteen. Aivan ylivoimainen tänään Utriainen jälleen ottaa omansa. Pieni vilkaisu taaksepäin. Ei uhkaajia ole. Hän tietää, että tässä voitosta tullaan hyvin. Ja näin se voitto on enää 30-40 metrin päässä Utriaiselle. Upea menestys jälleen kerran. Kevät on ollut hyvä. Hän on maastojuoksussa vahva jatkuvasti. Ja näin kellot sammuksiin ja pysähdyksiin Utriainen ottaa sen omansa. Ja Manniselle hopeaa hienosti, uran parhaita maastojuoksuja. Sitten Petteri Muukkonen kilpailun kolmantena. Kärkikolmikko selvästi irti muista. Ja erot olivat muuhun porukkaan nähden sitten merkittäviä. 39.13 on tuo loppuaika. Mitä sanot kärkikolmikosta, Tom? Se oli odotetun lailla ehkä Obed Kipkuruin juoksuaavistuksen pettymys, mutta täytyy muistaa, että viikko sitten maratoni, se painaa varmasti Obedin jaloissa. 2019 Bulgariassa viime vuonna hän teki saman tempun, silloin sitten pystyi mitaleille täällä vielä tai Lahdessa, ja nyt neljäs sija tästä. Pajunen pysyy siellä takana, Jere Pajunen. Seura tuo joukkuekilpailu tulee menemään Jundio IFL ilman muuta. Ja näin Pajunen numerolla 30, Jere Pajunen maalissa Joensuun Katajasta. Ja olemme saaneet 5 miestä ja 6 odotellaan suoran päähän. Morten Boström suunnistajahan sieltä tulee sitten, pitää takanaan numerolla 9 tulevan Miika Takalan, joka siis tahditteli nuo alkutahdit. Morten Boström viipynyt pitkään Zanzibarissa, harjoitellut siellä maraton tähtäimenä, ja tänäänkin hyvä juoksu hänelle kilpailun 6. Takala seuraa. Onneksi olkoon Jussi, 10. maastomestaruus, suurta nautintoa varmasti tänään. No kiitos joo, ei se kyllä ikinä ihan niin kuin nautintoa vasta kuin tässä loppusuoralla, mutta kyllä siinä se tuntuu sitäkin paremmalta sitten lopussa. Näinkö sen olit ajatellut, että 8 kilometrin kohdalla vauhtia lisää ja sitten asiat ovat jo sillä hoidettu pitkälle? No jotakuinkin näin, että mulla oli ajatuksissa, että juoksin vielä tuon lyhyen matkan ja koitin sitten jättää sen ratkaisun mahdollisimman myöhään, mutta kuitenkaan sitten ihan viimeiselle kierrokselle, että siinä on vähän riskit kasvaa, jos muilla on kovasti kirikykyä jäljellä. Voisi ajatella, että tällainen hyvä pururata sopii sinulle, missä on kova kiva mäki tuohon loppuun, niin se on juuri sopiva. No joo, kyllä mä mäistä tykkään, varsinkin tuosta alamäestä tuossa keskellä reittiä. Että meillä oli vähän sellainen työjako, että mä vedin alamäet kovaa, Opel veti ylämäet ja
sitten Petteri Muukkonen veti siinä tasaisella, että se oli kolmijako. Sä oot jo pitkälle saavuttanut tämän kauden tavoitteita, puolimaratoni Suomeen ennätys ja nyt tämä. Tässäkö tämä kausi nyt on sitten? No se puolimaratoni Suomeen ennätys oli toki iso tavoite, mutta oikeastaan kaksi tärkeää on vielä jäljellä. Eli yritän 10 000 metrillä juosta EM-kisarajan ensi vuodelle ja sitten syksyllä maratonin olympiarajan Lontooseen. Ja nytkö sitten mietit sitä, että lähtisit vielä mukaan täällä 4 kilometrin kilpailu, eli jalat pystyy jossain vaiheessa ja pienet nokoset ja sen jälkeen viivalle, niinkö? No se on ajatuksena, mutta katsotaan tuossa vielä vähän, että miltä verrattelussa tuntuu, mutta tällä hetkellä tuntuu siltä, että lähtisin mukaan. Tässä tuloslista hienon kilpailun päätteeksi. Utriainen, Manninen, Muukkonen, Kipkurui, Pajunen, Buström, Takala, Kirva. Ja joukkueen mestaruushan menee Junior IFL:lle Siuntioon ylivoimaisesti. Katsotaan hiukan pidemmällekin suunnisteen vielä. Jonne Lakanen löytyy sieltä. Mikko Virta jälleen mukana tuttuun tapaan. Siinä tämän kilpailun parhaita. Aivan viimeinen lähtömiesten 4 kilometriä, lähes 100 yrittäjää Suomen mestaruudesta tähän koitokseen. Ja tässä on herra, joka on se kovasti lyötävissä, jonka kyky on jo etukäteen tiedossa. Matti Räsänen, kilpailu numero 79 tänään Joensuun Katajasta. Loistava kymppi paloaltossa 28.25. Mutta Janne Ukomaanaho, upea kausi viime vuonna. Barcelona juoksuineen Suomen mestaruudet. Hyvä kuntoinen herra hänkin. Jussi Utriainen voitti täällä jo yhden matkan ja jälleen kerran tavoittelee tuplamestaruutta. Kerran hän on sen voittanutkin 2000-luvulla. Katsotaan, miten rahkeet riittävät. 5 vuotena peräkkäin hän on pystynyt tälläkin matkalla juoksemaan mitalin vielä. Tänään voi tehdä vähän tiukempaan. Katsotaan nyt. Jukka Keskisalo on poissa. 5 kertaa peräkkäin Suomen mestaruus. Nyt on kenttä auki sitten muille. Ja näin valmiina kyyristymään tuohon nopeasti siitä vielä alta pois lippuvalkoiseksi. Ja kovaan tuuleen lähdetään pusertamaan. Jännittävä 4-kilometrinen. Keskisalo siis poissa, joten nyt on kenttä muille auki. Kyllä, tällä kertaa mestaruus menee uudelle kaverille ja kyllähän Räsänen, Ukonmaanaho ovat varmaan siinä kovimmat ehdokkaat ja ehkä talven hallien perusteella tuo Miro Laurila voi olla sellainen yllättäjä, joka haastaa häntä hieman vanhemmat kaverit. Joo, Miro Laurila otti komeasti hallimestaruuden. 22-vuotias Karhulan urheilijoiden juoksija. Hänkin on Kari Sinkkosen hyvästä juoksutallista ja kyllä varmasti haastaa tänään muut oikein kunnon kovaan kilvoitteluun. Tästä lähtee vauhtiin tämä juoksu oikein hyvin. Tässä tietysti Matti Räsänen, hänellä on yksi maastomestaruus, ei muita, mutta aina hän on ollut mukana jo siitä lähtien, 16-vuotisista lähtien vuodesta 99. Ja niin menee Matti kilpailun kärkeen, se ei yllätä tässä. Hän haluaa panna vauhtia ja varmistelee sen, että mitään ei jää siihen enää sitten viimeiselle 500 metrille mäkeen, jos vaan voi tuon ratkaista. Ja nyt on pientä ruuhkaakin kaarteeseen. Lähes 100 juoksia, no huippuajat joskus on ollut ehkä melkein 200kin, mutta ollaan tyytyväisiä tähän, että näin paljon kuitenkin tähän kilpailuun löytyy. Jussi Utriainen, hyvin hänkin tuossa, Janne Ukonmaanaho, kaikki kovat ovat kärjessä heti alusta pitäen. 4 kilometriä se on nopeasti juostu tuo kisa, siinä ei paljon nokka tutise kun mennään. Utriainen on yllättävänkin vireä, Ukonmaanaho toisena kakkosnumerolla, Utriaisella siis tuo kolmonen ja sitten on 4-6, joka on, niin kuin tuossa jo puhuttiin, Miro Laurila. Ennakkosuosikkeja hänkin. Kyllä se on ihan odotettu nelikko. Lähtee ilmeisesti jo vähän karkuun ja Marttisen Riku Maileri siinä yrittää pysyä mukana, mutta taitaa olla vauhti vähän liian kovaa Rikulla. No on se tosi kovaa heti alusta pitäen. Sä oot sanonutkin joskus, että Utriaiselle jotenkin niin kuin kummasti sopii vaan se, että hän juoksee yhden matkan 12 kilometriä niin kuin löysät pois ja sen jälkeen kone on käynnissä. Eli se sopii vaan ja tässä näkyy tulos. Tuota vauhtia löytyy. Joo, ei ole ensimmäistä kertaa, kun Jussi lähtee tähän neloselle todella rajulla asenteella ja ensimmäinen kilometri jo heti, niin otetaan
niitä juoksijoita vähän niin kuin usko pois, mutta kyllä silti uskoisin, että Ukomaanaho ja Räsänen kestävät tämän hyökkäyksen. Sellainen hyökkäys se on. Siellä vilahti muuten numerolla 4 Simo Vannaskin Helsingin kisaveikoista, tuli Keniasta tässä vasta tällä viikolla. Pitkä harjoittelukausi takana, bisnesmies, joka mielellään urheilijoita sinne Keniaan talveksi järjestelee hyvät harjoitusolot ja lähti tähän mukaan sitten tänne nelosen matkalle. Tämä on juuri sitä, tämä alamäki, missä Utriainen ja hänen askeleensa toimii hienosti. Kun tuulta on, niin tyydytään juoksemaan selän takana siinä, ei millä tavalla rintamalla tulla eikä kannatakaan. Niin jos vaan tuulen suojan saa, niin näin se pitää ottaa. Vauhti on oikein kelpo vauhtia. Kilometri on siis hyvinkin jo takana, ensimmäinen kilometri. Kyllä, tässä ei nyt kyttäillä, vaan kaikki on varmasti pelissä. Uskon, että periaatteessa vähän niin kuin yhdellä vaihteella koko 4 kilsaa paahdetaan. Se pitää jaloista päästä. Ei ole Ukomaanahollakaan maastomestaruutta, mutta nyt on tämä 4 kilometriä. Tässä ne mahdollisuudet ovat. Ukomaanaho tavoittelee esteissä jopa maailmanmestaruuskisaa Degyn rajaa. Niinhän sanonut, 823 ei olisi mitenkään mahdotonta, mitä sanoo estehirmu aikanaan Tommi Ekholm sitten tähän. No ihan realistinen tavoite, että viime kesänä Janne vihdoinkin pääsi vähän niin kuin oikeille urille, että hän on ollut jo vuodesta 2003 saakka sellainen lupaus ja nyt hän alkoi lunastamaan niitä sitten. Talven harjoittelu on ollut sen verran hyvää ja terveyttä riittänyt, että tämä kesä tulee olemaan veikkaukseni on erinomainen. No, siitä lähdetään. Miro Laurila, punapaitainen juoksija neljäntenä. Ei tainnut ihan alku olla sitä, mitä hän ajatteli. Voi olla pientä shokkia nyt tavallaan noihin ennakkoajatuksiin nähden, että tuo kolmikko nyt menee. Utriainen, Räsänen, Ukomaanaho, Miro Laurila, Simo Vannas. Siinä vaan komeasti kilpailun viidentenä tässä näin. Ja hänen perässään sitten on, niin kuin sanoit, niin maileri Riku Marttinen, jolta toivotaan hänenkin, että se askel kestää tässä. 24-vuotias Antti Loikkasen talliin siirtynyt. Silloin on valmennusasiat taitavat olla ihan mallilla. Antti tuli mukaan kuvioihin viime syksynä ja kyllähän tällainen valmentajan vaihdos antaa aina sellaisen uuden mahdollisuuden. Tulee sellaista vähän lisäkipinää ehkä siihen tekemiseen ja Riku on päässyt ihan hyvän talven tekemään ilman ongelmia ja hyvä tämä nyt jo voi sanoa tässä vaiheessa, että hyvää suoritusta on tekemässä. Ensimmäinen kierros täyttyy, 2 kilometriä juostuu ja viimeinen kakkonen siihen lähtee. Matti Räsänen alkaa ottaa tuota kärkipaikkaa, sen hän tekeekin. Utriainen on tavallaan jo vauhdittanut ja saanut porukan hajalle ja 6 minuuttiin mennään. Eli 3 minuutin kilometrejä iskettiin 2 tähän ja vielä pitäisi kiristää. Ukomaanahon askel on hieno ja eteenpäin vievä kevyesti tulee, mutta eipä ole Räsäsenkään menossa mitään voitittavaa. Flagstaffissa Yhdysvalloissa 8 viikkoa, Etelä-Afrikassa 6 viikkoa. Kaikki on tehty, että tänä vuonnakin tulisi menestystä. Viime vuonna Räsänen kävi Barcelonassa, voitti Kalevan kisojen tuplamestaruudet, hakkasi tahtia Ruotsimaa-ottelussa. Se oli hyvä kausi ja tästä pitäisi tulla täsmälleen samanlainen. Onpa jännittävät asetelmat, mutta näinkö vaan todetaan Tommi jo tässä 2 kilometrin jälkeen, että mitalit on jaettu tavallaan, että vaikka järjestystä ei vielä tiedetä. Joo, järjestys voi olla mikä vaan, mutta tuohon kolmikkoon ei kyllä varmaan kukaan ehdi enää mukaan kiusaamaan, että tässä se meidän kärki on. Miten sä meinaat tässä tilanteessa, niin mitä tulee tapahtumaan? Se on se viimeinen mäki 500 metriä, sen jälkeen 200 maaliin, mutta miten... Ottaako Räsänen nyt lisää vauhtia niin kuin tasaisesti vai tuleeko ihan selkeä rytminvaihdus jossain vaiheessa? Mä uskon, että ehkä Ukomaanaho Jannella on jos tulee loppusuoran kiri, niin on parhaat kortit, joten sekä Utriainen että Räsänen niin vauhdilla lähtevät hakemaan ratkaisua tarpeeksi ajoissa. Ukomaanaho ei todennäköisesti siirry johtoon ennen sitä isoa mäkeä, vaan antaa tässä
Räsäseen esimerkiksi nyt huolehtia vauhdinpidosta? No, näin mä ainakin uskoisin, mutta eihän näistä urheilijoista koskaan tiedä. Eivät ole paljastaneet sinullekaan, minkälaisella taktiikalla mennään, mutta tuleehan se Ukonmaan Aho siihen rinnalle pikkuhiljaa. Utriainen siellä kolmantena. Utriainen on todennäköisesti ottanut ne pikkutirsat ennen tätä kilpailua. Ja näin mennään sitten sopuisasti. Niin käy, että Ukonmaan Aholle tarjotaan kärkipaikkaa, mutta ei viihdy kovinkaan pitkään siinä. Ja Utriainen uhrautuu herrojen eteen ja ottaa ykköspaikan. Räsänen siirtyy sinne vähän. Tämä menee vähän niin kuin pyöräilykilpailussa, että siinä aina käydään tekemässä töitä ja sitten uut tulevat. Mutta Räsänenhan se joutuu ottamaan 2 metriä taakse. Eli näinkö tuossa tulee Utriaiselta selkeä vauhdin kasvatus ja nopeuden nosto? Varmasti siinä lisättiin vauhtia. Tämä on Jussin ehkä ainoa mahdollisuus, että vauhdilla tapetaan Kiri pois muilta. Ja voihan tuotakin sanoa Kiriksi, jos se on kilometrin mittainen. Oho, se on hiipivä, pitkä Kiri. Lasse Virenmäinen Kiri, ja näinhän siinä tuli sitten hajontaa. Räsänenkö taipuu tässä näin? Se olisi kyllä ihmeellistä. Paloautossa siis 28-25. Utriainen jäi siinä kilpailussa minuutin verran. Räsäsellä vielä tuo vitonenkin kulki huhtikuun puolessa välissä 13-47. Näin ollen siinä pitäisi vauhtia olla. 52 siis Riku Marttinen, näin ohittanut Simo Vannaksen. Ja sitten on seiska, joka on Josef Tanui, tuli tuohon mukaan. Vitonen on Juha Puttonen, viime vuoden viitonen, näin miehiä riittää. Poimitaan tuossa 4-2, Niko Krons, estemies hänkin siinä muiden jatkona. Ja maalissa valmistaudutaan jo pikkuhiljaa ottamaan järjestystä tänne. Räsänen yllättävän kaukana. Nyt pitäisi hänen kannaltaan tapahtua jotain ihmeellistä vielä tämän pitkän suoran päälle. Hänen pitäisi tuosta päästä mukaan, mutta Utriaisella löytyy juoksuvoimaa oika lailla hurjasti. Joo, kyllä Matin osakkeet nyt kultamitalliin niin tippuu aika paljon ja ei tuosta enää varmasti nouse. Että nyt on vaan se, että pystyykö Jussi viimeisessä ylämäessä tiputtaa Jannet loppusuoralle, jos mennään, niin Janne on vahvoilla. Janne Ukonmaan Aho, Olli Koskisen valmennettava, 26-vuotias, sanotaan nyt oululainen, kun Ylikiimingistä ollaan Ylikiimingin nuijamiesten juoksija, ja tiedot kertoisivat, että hänestä tuli isä tuossa pari viikkoa sitten, joten näinhän me pohdittiin, että näinköhän sen antaisi lisäpotkua tähän kilpailuun, ja askel nousee kevyemmin. No, näyttää siltä. Ei ole ainakaan haittaa ollut, että kyllä siinä tuore isä painaltaa upealla askeleella. Joo, kyllä. Ja nythän sieltä nousua sitten on tarjolla, ja näinkö Utriainen vielä piinaa Ukonmaan Ahoa, siitä tullaan upeasti. Aivan rinta rinnan lähes, sen verran on takana, että Utriainen tietää, että siinä on hengitys kuuluu ja Räsänen taipuu vaan siellä. Näette, miten sahanpuro pöllyä tuossa pehmeää alustaa on ja Räsäsen jalka ei siihen oikein pure. Hän on tällä hetkellä on aavistuksen tukossa harjoituksellisesti, voisin sanoa tuossa mielessä, mutta ei mitään hätää kesää ajatellen. Tänään ei kuitenkaan tästä tule mestaruutta hänelle, ellei tuossa molemmat sitten nitkahda tähän vauhtiin. Katsotaan nyt edelleenkin. Siinä vetää Jussi Utriainen Lahden Ahkerasta. Ottaako toisen tuplansa uransa aikana? 10 mestaruutta, maastomestaruutta tänään. Aloitettiin Utriaisen juhlilla ja näinkö päätetään siihen? Alkaa kohta olla. Tuossa on sellainen pieni notkelma alaspäin ja sitten siihen jyrkimpään nousuun mennään. Ja Ukonmaan Aho rullaa hyvällä askeleella. Pitää ykköspaikka ja nyt sitä eroa sitten tulee. 2-3 metriä. Nähdäänkö ratkaisua? Tässä se taitaa olla, että jos tuossa vaiheessa antaa periksi, niin se kyllä kertoo siitä, että jalat painaa. Kyllä, jalat painavat ja näin on Janne Ukonmaan Aho juoksemassa ensimmäiseen Suomen mestaruuteen, maastomestaruuteen. Tämä se täältä tulee näin hyvän talven päätteeksi. Asiat ovat mallillaan. Tästä on hyvä odotella hienoa estekesää. Ukonmaan Aho ottaa rennolla askeleellaan, ottaa tämä 4 kilometrin Suomen mestaruuden. Tuossa on Utriainen on lyöty. Hän ottaa hopean, tyytyy katselemaan, missä Räsänen tulee. Ei pelkoa siitä. Janne Ukonmaan Aho on tämän päivän mestari. Ja se tuntuu, niin kuin huomaatte, siinä oli paineita selvästi. Utriainen on tyytyväinen tähän. Totta kai, mitali jälleen kerran. Ja hienon kilpailun päätteeksi sitten Räsänen kilpailun kolmantena. Matille tulee tänään pronssimitalisti. Yllättävän selkeitä eroja. No sitten lopuksi kuitenkin, että matkalla pidettiin niin kovaa vauhtia, että ei nähty sellaista
loppusuoren kirikamppailua. Sitä ei nähty. Katsotaan sitten neljäs mies. Sieltä reunasta tulee Riku Marttinen tulee ja sen jälkeen on Antti Anttonen. Oli jo 2 vuotta sitten kuudentena. Hänellä on ollut hyvää vauhtia loppuun asti. Simo Vannas 19 oli Jarkko Hamberg Syndio IF:stä 48 vielä sieltä. Hän on Anders Lindahl IF Lenkkenistä, no niin, näin. Ja nyt aletaan panna jo miehiä sitten jonoon asti tähän. Näin tuo isompi porukka tulee kärjen takana. Tällainen 4 kilometriä meillä oli tarjolla. Oli hyvä vauhtijuoksu. Ei voi päävalmentajakaan tuohon voi pettyä. Ei, ihan ilahduttavaa. Ja kärkijuoksijat sitten kumminkin tuon pääporukan edellä riittävän paljon, että tietää, että voidaan... 12 tilastollisestikin odottaa heiltä Martti sitten Räsänen, hyvää kesää. 21 4 Riku Marttinen 23. Onneksi olkoon Janne Ukomaanaho ensimmäinen maastomestaruus ja se tuli hienon hyvän taktisen juoksun jälkeen. Kaikki meni suunnitelmiin mukaan. No kiitos, meni oikein hyvin, että oli varmaan ennakon tiedossa, että Jussi lähtee perinteisesti alussa tosi kovaa ja nyt mentiin kyllä eka alamäki sitä vauhtia, että jos Jussi jaksaa tätä vauhtia, niin meikä ei perässä pysy, mutta kyllä se vauhti tasaantui siitä ja pääsi aika semmoisen hyvään ja rentoon kontrolloitun juoksuun. Olitko ajatellut etukäteen tuon taktisen iskupaikan, missä kilpailu rätkiä? No itse asiassa ajattelin, että jätän vähän myöhemmin, mutta sitten alkoi tuntua, että on itsellä voimia jäljellä, niin päätet vähän aikaisemmin, että vedän sen kinkareet. Mulla on vähän heistäjuoksen tätä reittä löytyy, niin se on ihan semmoinen sopiva vaikka itselle. Loppu tuli kyllä hyvin, että tänään oli ihan hyvin voimia lopussakin. Joo, se näkyy kaikista. Etkä jäänyt kaipaamaan Matti Räsästäkään loppusuoran taistelu? No joo, Matti on tyypillinen ratajuoksija, että hän ei ihan niin hyvä ole näissä maastoissa. Varsinkin kun oli tänään pehmyt alusta, niin tämä oli minulle ja Jussille sopivampi. Että Matti tulee kyllä sitten kovaa, kun saadaan Tartanian alle tai Mondo. Ja tiedot kertovat, että sinusta on tullut isäkin ihan 2 viikkoa sitten, eli paljon iloisia asioita. No joo, aamulla vaihdettiin vaipat ja sitten lähdettiin matkaa, että se on vähän erilaista, mutta hyvin on mennyt ja siinä on sitten kotihommissakin ihan riittämiä tekemistä. Aivan upeata, paljon onnea. Minkälaiset kesän ajatukset sitten estekisoihin? No joo, esteet alkaa tuossa Tampereen eliitissä, että tänä kesänä esteet on eliittilaji ja meillä on hyviä estojuokseita, että Jukka kuntoutuu kovaa vauhtia ja Joonas ei tänään juossut Harme Joonas, että hänellä oli vähän Akileksen kanssa ongelmia, mutta muuten on ihan hyvä, tai tosi hyvässä kunnossa ja eiköhän se mene ihan pienellä huililla ohi. Että tiukka eliittikisa sarja on tulossa ja toivottavasti siinä tulee hyviä kansainvälisiä juokseita ja saadaan kaikki MM-kisarjat rikki. Siitä lähdetään, että MM-meissä olisi mahdollista jopa 3 estojuoksia. Onnittelut Jussi ja vielä yhdet aplodit. Tässä 4 kilometrin kunniataulukko Ukomaanaho Nutriaisen Räsäsen jälkeen. Marttisestahan erot olivat aika lailla pieniä sitten tuosta eteenpäin. Anders Lindahl siis, IF Lenkken oli kilpailun 8. ja kurkistetaan tästä vielä eteenpäin tuota listaa. Näin Puttonen, Nieminen, Kärjä, Syrjälä ja Ilari Piipponen 16. 13 minuuttia meni hänellä tuohon reissuun. Joukkuekilpailun vei Lahden Ahkera, Joensuun Kataja kakkosena ja Ylikiimingin nuijamiehet Janne Ukomaanahon kultamitalilla ja sen ansiosta tietysti joukkuekilpailun 3.